Oot. Tää voisit vähän täristää, että... Se oli puhelin. Tuossa on lehti. Ei oo enää. Väärä suunta. Miten niin väärä suunta? Mä mennään nyt tänne. Ei pistää. Täällä on muutama jotain. Moi! Seuratkaa johtajaa! Mitä me ollaan puhuttu siitä, että sä kävelet tiellä? Niin. Täällä on niin paljon ruohoa ja hajui. Mitä tuolla? Ei mitään. Eikö on hauska? Ei. Miksi täällä nyt on oikein mitään? Paitsi lehtiä. Niitä on aina. Moi. Kauhea kiire. Kauhea kiire. Mennään! Mikä toi on? Ei oo ainakaan tänne kuuluva. Hei sinä siellä! Mene pois! Sinä siellä mene pois! Hää? Sinä et kuulu tänne. Okei, kun se on tää hiljaa siellä. Niin. Oon mäkin aika fiksu. Sä oot kyllä pöliä. Ei kun fiksu. Eteenpäin kävellään. Mennään tänne, Pablo. Pablo. Hiiaa! Mikä toi on olevina? Tule, Pablo. Täällä on jotain. Hei. Mennään ja kavellaan ja mennään ja kavellaan. Mitä tässä ollaan? Mutta nyt mun täytyy jatkaa. Nähdään joku toinen kerta.